Hello, this is Jan. Today is nice spring day. It's sunny day, sun is shining and it's about 3+ degrees. So it's a little bit cold in here, but I'm sure that the spring is coming. Now we have a look about little bit the old videos. We have look about the videos of Honda Transalp and Honda Africa Twin and my old car Chevrolet Captiva SUV. What do you think about them? Next we will look at new videos. Videos, for example, about boating with Scand 550 boat with Suzuki 140 horsepower outboard engine. I have made many nice trips with that boat, for example of the Archipelago Island and also in water boats in Finland, Päijänne. And then we will also look about nice videos with Yamaha XTX 660 motorcycle. I have done many nice trips with that motorcycle and we will look about them too. Also, I have used one trailer for my traveling. I will show you how I have built it for suit for traveling and how I have used it. So there are coming lots of nice new videos for you folks. Terve kaikille! Tänään on 10. huhtikuuta 2026 ja on kevät. Tänään on kaunis aurinkoinen kevätpäivä. Aurinko paistaa. Ei ole kovin lämmin vielä, 2-3 astetta lämmintä on nyt tähän aikaan, kello on suunnilleen 11. Mutta sieltä se kevät tulee. Ja nyt ollaan katsottu kanavalla vähän näitä vanhempia videoita. Ollaan katsottu Honda Transalpista ja Honda Africa Twinistä videoita ja parista vanhemmasta SUV-maasturista. Ja seuraavaksi mä aion näyttää teille videoita yhdestä veneestä, Scand 550 vene 140 Suzukin perämoottorilla. Sen kanssa on tehty monia hyviä reissuja esimerkiksi Saaristomerelle ja kalastusreissuja, monia hyviä kalastusreissuja ollaan tehty. Sitten tulee yksi uusi moottoripyörä, Yamaha XTX 660. Siinä on 2 eri versioa siitä, Supermoto-varustuksella ja sitten tämmöisellä Adventure-varustuksella. Sen kanssa on tehty tosi monia hyviä reissuja. Siitä tulee vähän videota seuraavaksi. Ja sitten mulla on ollut semmonen peräkärry, koppiperäkärry, mitä mä oon käyttänyt kanssa näissä retkeilyhommissa. Mä kerron vähän siitä teille, miten sit on rakenneltu sopivaksi retkeilyhommiin ja näytän, miten mä oon käyttänyt sitä näissä mun hommissa. Mä oon kuljettanut prätkää sillä ja siellä on kulkenut iso kasa muutakin varustetta mukana. Se on ollut tosi näppärä peli. Mut pysy kuulolla kanavalla ja jatketaan tästä videoiden katsomista. Hauskaa kevättä kaikille!